Tervetuloa lehdistötilaisuuteen Oulussa Nokian KRP, loppulukema 4-3. Paikalla meillä Luistin seurasta maalivahti Iiro Rantaniemi ja KRP:stä puolustaja Tomas Estovirta. Aloitetaan vieraista. Tomas, se taisi olla ihan maistuva F-liiga-debyytti. No joo, oli ihan maistuva debyytti, että vähän oli eka ehkä jännittämistä, mutta sitten sai oman pelin aisoihin ja sen jälkeen oli helppo pelata. Sä oot KRP-kasvattaja, niin minkälainen virstanpylväs tänään nyt saavutettiin? No se on semmoinen välietappi. Mikä on seuraava? Katsotaan sitten myöhemmin. Puhe vielä omiin sanoin, toi pelin kulku, miltä se sun silmään näytti? Meiltä oli aluksi aika varovaista, tai itse asiassa mun mielestä ehkä molemmilta joukkueilta. Tuntui, että ehkä Olssi vähän väsy viikossa edessä, että päästiin niin kuin helpoista ratkaisuista tekemään sitten paikkoja itselleen. Ehkä semmoinen... Olssi mun mielestä hallitsi ehkä ekassa edessä meitä vähän. Ja meillä oli vaikeita siinä alussa, mutta saatiin sitten oma peli aisoihin ja sen jälkeen oli kiva pelata. Kiitoksia. Sitten vaihdetaan Olssiin. Iiro, iso juttu viikonloppuna Kalevassa ja heti luukulle maajoukkueen valmentaja toisella penkillä, niin oliko perhosia vatsassa? No ehkä hallille tullessa, mutta sitten kun otettiin lämpää ja peli alkoi, niin ei mulla enää siinä jännittänyt. Miltä se maalivahin näkövinkkelistä toi ottelu tuntui? Oliko se niin kuin vieressä kuvailtu? Kyllä mä voisin näinkin sanoa, että kaksi erää oltiin hyvin pelillä ja sitten siinä vikassa jätiin vähän jälkeen ja ajattekin paikasta maaliin. Miltä se siellä kuitenkin vastustajalla, niin Joona Rantalaa ja Henri Johanssonia ja kumppaneita, niin joutuiko tekemään taustatyötä, että minkälaista kaveria sieltä tulee ampumaan vai menikö jo vanhoilla ruutulähetyksen niin, koosteen? Mennään koosteella, että kyllä sitä on ennenkin pelattu hyviä pelaajia vastaan, että näitä tulee. No niin, kiitoksia molemmille ja tsemppiä. Kiitos. Kiitos. Seuraavana paikalla molempien joukkueiden päävalmentajat, KRP Jarmo Härmä ja OLS liigadebyytin päävalmentajana tehnyt Harri Naumanen. Mennään Jamolla ensin. Nyt on loppunut vissiin koreus sitten entistä seuraavastaan. Pisteet on lähtenyt mukaan. No joo, viime aikoina vähän paremmin, mutta ei se kyllä kaukana ollut tänäänkään, että oltaisiin vähän jätetty pisteitä tänne. Ja upean pelin pelasi kotijoukkoja. Ja tiesin kyllä mahdollisimman oveluuden, mutta ja yritin joukkueellekin tiedostaa, että minkälainen peli todennäköisesti on tulossa, mutta ei se vaan lähtenyt ja kaikki kunnia vastustajalle. Niin siinä ottelun alkua, kun seurasin teidän joukkueen penkkiä ja kehonkieltä, niin siinä oli kuitenkin aistittavissa, että siihen alkuun oltiin panostettu, että ladataan joukkue. Oliko se ihan tietoista vai toiko peli tunteen mukana? No kyllä me ladattiin tähän matsiin, että tässä on useammankin kerran käynyt täällä ja vähän vaisua on ollut ehkä joka kerta täällä, että jotenkin ei ehkä ihan viimeisen päälle tosissaan olla otettu, vaikka kuin on boostattu, mutta 7.45 lähdettiin aamulla liikenteeseen, niin tuossa on ollut aika pumpata renkaita ja kyllä tuossa aika isosti matkan varrella niin tehtiin ryhmätehtäviä ja osallistettiin pelaajia tähän tämän kauden tarinaan ja se jotenkin tuntui, että se kahden ekaan eräänkin, vaikka oltiin telineessä pelillisesti, niin se oli vastustajan hyvyyttä enemmänkin ja mentiin vastustajan pelisuunnitelman mukaan. Meidän penkillä mun mielestä oli hyvä fiilis kuitenkin koko ajan ja semmoinen usko ja luotto omaan tekemiseen, vaikka vastustaja piti palloa ja sai meidät pelaamaan semmoista peliä, missä me ei olla parhaimmillaan. Tuossa oli pelaajista debutantti Estovirta, laita vielä päävalmentajan sanan arvio, miten debyytti onnistui. Kouluarvosanalla niin 8+, että erittäin jämäkkää peruspelaamista ja vielä sitten hyökkäysalueellekin pystyi tuottamaan. Tämä on, KRP:stäkin puhutaan aina mitä puhutaan, mutta kolme jätkää oli nuorten kisoissa, viime kisoissa ja just tämmöisiä Estovirtoja ja Santasia ja niin poispäin nousee, niin tämä näyttää ihan hyvälle ja semmoiselle jatkon kannalta tärkeälle, että nousee myöskin omista junioreista näitä jätkiä, ei pelkästään sitten täsmävahvistuksia. Sitten vielä ottelun parhaana teiltä palkittu Simo Paula Harjo, paljon hehkutusta pre-seasonilta saanut.
voisiko sanoa, että teki tänään aika tärkeä AV-maali siihen ottelun lopputuloksen kannalta, niin miltä se nyt tuntuu, kun siellä on vasemmalle heittää kovasta Johanssonia ja nyt vielä tuli kuuma Pallaharju, niin onko legendaarinen positiivinen ongelma? No, kyllä se on juuri näin ja kyllä se ehkä itselläkin on liigauralla ja jopa divariuralla ollut joskus vähän heikompiakin nippuja yksilötasolla ja sinne vasempakirjana ei ole ehkä ihan aina ollut noin hieno kamppailutilanne. Ja mikä parasta, niin siellä on sen jälkeenkin vielä liigatasoista jätkää tarjolla. Että Simosta on tosiaan kovaa hehkotusta tuossa tehty, mutta kaveri on kyllä käyttänyt koronataulun täydellisesti edukseen niin kuin aika moni muukin, varsinkin nuoremman polven pelaaja meillä. Että on fyysisesti aivan uudella tasolla ja pelillinenkin taso, kun pääsee vaan toi peli virtaamaan riittävissä määrin, niin ne vahvuudet tulee tuota esille ja vaikea pidetä. Taisi olla pari kertaa läpi jo ennen sitä tärkeää maalia. Sitten, Harri. Voisiko sanoa yhtään naljailematta, että sellainen sympaattinen tappia? Oliko se sitä? No näin varmaan voi sanoa. Ei se nyt itse laittaisi noin, mutta että kyllä näin hyväksi, jos niin sanotaan. Minkälainen fiilis jäi valmentajana, kun unohdetaan tulos, niin mitä tuosta ottelusta jatkoa jää käteen? No, siitä jäi se, että pari minuuttia pelattiin ihan ok, mutta että pelin alku oli aika heikko. Se tavallaan oli odotettavissa, sitä vähän puhuttiinkin, että niin, tavallaan vaikka vierasveissut, niin on pelin alun kannalta vastustelut ihan hyviä hetkiä, että siellä on tehty keskittyä aivan mittaan peliin vähän paremmin ja kotipelissä tullaan vähän sieltä arjesta tuonne alkuun, niin sen niin siinä. Ja toisaalta sitten se harvittaa, että niin, se muuten oli nousujohtainen peli, mutta kolmannessa erässä ei pystytty nostamaan omaa tasoa ja vastustaja nosti sitten omaa tasoa sen myötä, että pääsi sitten ohi siinä. Niin, tulkitsinko ihan väärin, ollaan sunkin kanssa puhuttu välillä siitä, että kun se stressitilanne pelissä tulee, niin sitten ne vanhat tavat ehkä sieltä hyppää pinnalle, niin vielä ihan 60 minuuttia jänne kestänyt toteuttaa, että siinä vähän ruvettiin puskeen ja pakottaa sitä peliä. Varmaan sitä oli mukana siinä. Ja toivottavasti oli sekin, että niin jatkuvasti pitäisi pelinkin aikana pyrkiä kehittämään sitä hommaa eteenpäin. Tuntuu, että niin se toisessa erässä sitten niin alkoi vähän jumittaa se meidän peli siinä tavallaan omalla tasolla ja samalla tasolla, että ei onnistuttu sitten löytämään semmoisia tai uusia juttuja siihen, että milloin saatu vielä vähän parannettua kolmanteen erään. Nyt on debyytti alta pois. Oliko siinä mitään sellaista, mikä olisi tullut yllätyksenä? Ei siinä oikeastaan. No niin. Viikon päästä Ouluun tulee klassikki, niin minkälaisilla juonilla dynastiaa lähdetään kaatamaan? Siinä vierestä ei kannata kysyä apua. Ei todellakaan. Toki on pari kertaa enemmän kaatunut kuin sinä. Joo, ei mene siis mitään ihmeellistä, että niin, kyllä me enemmän omaan peliin keskityttää, että ei silloin tarvitse miettää sen, kun meni vastustajia. Kiitoksia molemmille ja tsemppiä. Kiitoksia. Kiitos. No niin.